No niin, morjesta vaan. Eli nyt on saatu 4G toimimaan tuossa S4. S3 sitä ominaisuutta ei olekaan, joten pistetään Spede pyörimään ja otetaan siitä pieni vertailu. Missähän täällä mahtaa olla Spede tuossa? Niin ei siis. Tuolla ylhäällä näkyy 4G ja täällä näkyy vain 3G, mutta se muuttuu HSP tai H plussaksi tuossa. Painaa tuosta Begin testiä. Eli sieltä tulee 92 megaa LTEn kautta ja 6,5 HSPAn kautta downloadia ja uppi on 29 tuolla LTEllä ja 2,3 HSPAlla, eli tosiaan, no, täällä on kirkkaus vähän pienellä. Siitä vähän. Ja sitten täällä tuloksia, mitä on tullut, 96 oli parhaimmillaan ja sitten tää mitä oli tuossa hetki sitten vielä ennen kuin Sanlahti sai ton toimimaan. Sellaista. Eikä tässä tän enempää. Review-video tulossa jossain välissä. Siihen saa laittaa kommentteihin, että mitä siitä haluaa. Morjens.